Joo, no nyt ei näytä tulevan enää lisää henkilöitä, niin vielä kerran tervetuloa kaikille tähän Standardit biodiversiteettityön tukena webinaariin. Mun nimi on Peter Kulberg, toimin näin arkityössäni Suomen ympäristökeskuksessa ryhmäpäällikkönä, mutta sitten olen myöskin tämän meidän kansallisen biodiversiteettiä käsittelevän standardointiryhmän puheenjohtaja. Ja tässä roolissa nyt myöskin tämän webinaarin puheenjohtaja. Tosi mukavaa nähdä, että on tullut paljon henkilöitä paikan päälle ja meillä on myöskin tosi hieno kattaus puhujia tälle melko tiiviille iltapäivän webinaarille. Webinaarin kulusta muutama sana ennen kuin aloitetaan. Kysymyksiä voi laittaa esitysten aikana chattiin ja niitä sitten sieltä mä pyrin poimimaan aina sopiviin väliin kysymyksiä. Jos ei ehditä kaikkeen vastaamaan siinä saman tien tai puheen jälkeen, niin me ollaan lopussa varattu vielä pieni aika sitten keskustelulle ja kysymyksille. Ja jos sitten jää vielä jotain sellaisia tosi kiinnostavia kysymyksiä, mihin meidän puhujat haluaisivat vastata, niin voidaan sitten teille jälkeenpäin myöskin pyrkiä niihin vastaamaan, mitä niin kuin pystytään ja lähettämään sitten samalla kun lähetetään linkkitallenteeseen, niin vastaukset näihin kysymyksiin. Ja niin kuin tuossa mainitsin, niin tilanne tosiaan tallennetaan ja tallenne lähetetään esitysmateriaalin kanssa teille muutaman päivän kuluttua sitten. Ihan muutama sana ohjelmasta ennen kuin mennään eteenpäin. Niin kuin sanoin, niin meillä on tosi kiinnostavan oloinen ohjelma, paljon osallistujia paikan päällä. Täällä on mun jälkeen puhuu tämän meidän ryhmän varapuheenjohtaja Riikka Venesjärvi, joka kertoo sitten vähän, miksi näitä biodiversiteettistandardeja tarvitaan. Sen jälkeen kuulette esittelyn 2 jo valmistuneesta standardista. Eli siellä on Jaana Vormisto esittelee biodiversiteetin huomioiminen organisaatiossa ja toiminnoissa standardin. Ja sitten Saara Vauramo esittelee biodiversiteetin nettohyödyn suunnittelu- ja toteutuskehittämisprojekteissa. Ja kuullaan tosissaan, että millaiset nämä standardit on ja mitä hyödyntämismahdollisuuksia esimerkiksi yrityksessä niissä voisi olla. Sen jälkeen mä kerron vielä lyhyesti, että mitä on tällä hetkellä työn alla, että millaisia standardeja saattaa olla tulossa sitten jatkossa. Sen jälkeen meillä on kommenttipuheenvuoro professori Heini Kujalalta Helsingin yliopistosta, ja Heini on erityisesti niin kuin biodiversiteetin nettohyödyn ja kompensaation asiantuntija. Ja lopuksi sitten Sari kertoo lyhyesti, että miten tähän standardointityöhön voi osallistua ja vaikuttaa, jos heräsi sellaisia kiinnostuksia nyt tämän esityksen aikana. Ja niin kuin sanoin, niin sitten lopuksi on vielä vähän aikaa kysymyksille. Eli tämmöinen kiinnostava ohjelma meillä olisi, ja oikeastaan nyt haluaisin sen pidemmittä puheitta niin antaa ensimmäisen puheenvuoron Riikka Venesjärvelle, tutkimuspäällikkö Luonnonvarakeskuksesta, ja Riikka kertoo meille, että miksi tällaisia standardointityötä yleensäkään tarvitaan, mitä hyötyä siitä voisi olla. Ole hyvä, Riikka. Erinomaista, kiitos paljon Peter. Ja tosiaan, niin nyt kerron lyhyesti, miksi näitä biodiversiteettistandardeja tarvitaan. Kuvaan ehkä lyhyesti myös, mitä hyötyjä niistä on, ja sitä kautta ehkä se tarve sieltä sitten muodostuu. Eli tässä ryhmässä, niin tämä kansallinen ryhmä kehittää 4 keskeistä biodiversiteetin osa-aluetta tarjoamalla yhteiset käsitteet ja määritelmät, yhtenäiset menetelmät luonnontilan mittaamiseen, datankeruuseen, seurantaan ja arviointiin, myös ohjeet ekosysteemien ennallistamiseen ja suojeluun sekä toimintatavat, joiden avulla erilaiset organisaatiot voivat huomioida biodiversiteetin strategioissaan, päätöksenteossaan ja kestävän käytön periaatteessa. Lisäksi me tämän kansallisen ryhmän jäsenet päästään seuraamaan globaalia kehitystyötä, verkostoitumaan asiantuntijoiden kanssa ja vaikuttamaan tulevien standardien sisältöön. Eli merkittävä osa tätä työtä on myös suomalaisen asiantuntemuksen vieminen ulospäin, mutta myös lisäksi oppiminen muilta kansainvälisiltä organisaatioilta. No sitten tähän asiaan, eli miksi tämä biodiversiteettistandardi on tärkeä?
Niin tämän kansallisen ryhmän tavoitteena ja tämän koko kansainvälisen yhteistyön tavoitteena on kehittää näitä kansainvälisiä standardeja, jotka yhdenmukaistaa terminologian, mittaamisen, seurannan ja arvioinnin käytäntöjä. Ja se tekee tietenkin tästä biodiversiteettityöstä vertailukelpoista eri maiden ja toimijoiden välillä. Kun biodiversiteetille määritellään nämä kansainvälisesti yhdenmukaiset termit ja periaatteet, niin kaikki toimijat puhuu samoilla käsitteillä. Ja tietenkin kun yritykset käyttää näitä yhteisesti sovittuja ja hyväksyttyjä menetelmiä, niin niiden väitteet on helpommin tarkistettavissa. Ja tämä on tietenkin merkittävää, kun puhutaan vaikka viherpesun ehkäisystä. Nämä valmisteilla olevat standardit käsittelee muun muassa ennallistamista suojelutoimia, mikä vahvasti linkittyy näihin globaaleihin luontotavoitteihin. Biodiversiteettistandardit parantaa päätöksentekoa tuomalla sen päätöksenteon pohjaksi luotettavaa ja vertailukelpoista dataa, linkittämällä nämä päätökset myös kansainvälisiin tavoitteisiin, lisäämällä läpinäkyvyyttä ja jäljitettävyyttä, vahvistamalla päätösten uskottavuutta erilaisten sidosryhmien silmissä ja tietenkin lisäämällä myös mahdollistamalla vaikuttavuuden arvioinnin ja paremmat strategiset valinnat. Ja näistä myös tänään myöhemmin vähän lisää. Sitten lisäksi viimeisenä, niin yritysten liiketoiminta on monin tavoin tietenkin riippuvaista ekosysteemipalveluista, eli globaalisti niin ekosysteemipalvelulla on tosi merkittävä osa, ja toki myös Suomessa. Ja nämä standardoidut menetelmät auttaa tunnistamaan luontokatoon liittyviä riskejä, kuten esimerkiksi toimitusketjuja ja raaka-aineiden saatavuutta, arvioimaan toiminnan vaikutuksia luontoon ja tietenkin myös sisällyttämään luonnon monimuotoisuus osaksi sitä yrityksen ja organisaation riskienhallintaa ja strategista suunnittelua. Mutta nyt puhutaan biodiversiteettistandardeista ja sitten on lisäksi erilaisia luonnon monimuotoisuutta vahvistavia tavoitteita, puitteita, lainsäädäntöä. Ja nyt lyhyesti käyn niin kun kansallisesti, kansainvälisesti teen pikakatsauksen ja myös yritysten kannalta, eli miten tämä biodiversiteettistandardi linkittyy nyt näihin eri tavoitteisiin ja ohjelmiin. Ja tietenkin näistä ensimmäinen on merkittävä tämä YK:n biodiversiteettisopimus, ja nämä isostandardit tukee suoraan tämän YK:n biodiversiteettisopimuksen toimeenpanoa, sillä ISO on määritellyt biodiversiteettistandardit monimuotoisuuskehyksen tavoitteiden saavuttamisen työkaluksi, ja siellä on liittyen tavoitteita mittaamiseen, seurantaan ja organisaation toimien osalta. Ja lajisuojelusopimukset edellyttää lajien tilan seurantaa, elinympäristöjen suojelua, haitallisten vaikutusten vähentämistä ja biodiversiteettistandardit tietenkin kehittää näitä yhteisiä menetelmiä lajistoseurantaan, suojelutoimiin ja ennallistamiseen. Sitten meillä on EU-biodiversiteettistrategia ja ennallistamisasetus. Ne korostaa ekosysteemien ennallistamista, biodiversiteetin mittaamista ja raportointia sekä yhdenmukaisia seurantaindikaattoreita. Ja taas biodiversiteettistandardi kehittää standardeja juuri näille osa-alueille, eli työ auttaa suomalaisia toimijoita toteuttamaan näitä EU-vaatimuksia käytännössä. Sitten on lisäksi kansallisen luonnon monimuotoisuusstrategia ja toimintaohjelma. Se työ on tällä hetkellä kesken, mutta sen työn tavoite on kuitenkin luontokadon pysäyttäminen ja luonnon elpymisura. Ja biodiversiteettistandardi luo yhteisiä menetelmiä, joilla tämä strategian toimeenpano voidaan mitata ja osoittaa luotettavasti, ja erityisesti tämä tarve on kuvattu edellisen kauden arvioinnissa tärkeäksi kehityskohdaksi. Sitten meillä on Helmi-ohjelma, joka keskittyy arvokkaiden elinympäristöjen ennallistamiseen, suojelun vahvistamiseen ja elinympäristöjen tilan parantamiseen. Ja siellä biodiversiteettistandardin Restoration and Conservation työlinjassa on tavoitteita ja toimenpiteitä, jotka nimenomaan tukevat tämän ohjelman toimeenpanoa. Sitten mennään alueellisemmalla tasolle. Meillä on LUMO-ohjelmat, ja ne vaatii yhteisiä menetelmiä luontovaikutusten arviointiin ja toimenpiteiden seurannan, ja edellyttää toimenpiteiden seurannan parantamista. Ja sitten taas tämä standardointi tarjoaa tällaista yhdenmukaisuutta ja vertailtavuutta, ja tämmöinen yhdenmukainen tieto on erityisen tärkeää niin kuin alue- ja kuntatasolla. Sitten on ekologinen kompensaatio. Se erityisesti edellyttää luotettavaa lähtötilan arviointia, vaikutusten laskentaa ja ennallistamistoimien seurantaa. Ja biodiversiteettistandardityössä esimerkiksi kehitetään menetelmiä nettopositiivisuuden tarkasteluun, josta me taas kuullaan myöhemmin lisää. Ja lisäksi tässä on viimeisenä vapaaehtoiset luonnonarvomarkkinat, ja niiden toiminta vaatii todentamismahdollisuuksia, ja standardit luovat yhteiset määritelmät, vaikutusten arviointimenetelmät ja dokumentointikäytännöt. Eli kuten olette kuulleet,
niin tässä on paljon yhtymäkohtia näissä tavoitteissa, ja sitten tämä biodiversiteettistandardityö tarjoaa siihen tämmöistä työkalua. Sitten näiden lainsäädännöllisten tavoitteiden puitteiden lisäksi on myös yritysten luontoraportointia, ja kaikki nämä eri raportointitavat, tavoitteet nojaa myös näihin samoihin kansainvälisiin periaatteisiin, joita esimerkiksi YK-tasolla äsken kuvasin edellisessä kalvossa. Ja tämä EU:n kestävyysraportointi velvoittaa yrityksiä raportoimaan ympäristöön, yhteiskuntaan ja hallintoon liittyvistä vaikutuksistaan aiempaa laajemmin ja yksityiskohtaisemmin, ja sen tavoitteena on tuoda kestävyysraportointi lähemmäksi tätä taloudellisen raportoinnin laatua ja varmennettavuutta. Tässä direktiivissä on mukana kaksoisolennaisuusanalyysi, ja siinä arvioidaan samanaikaisesti sekä niitä organisaation toiminnan vaikutuksia ympäristöön, yhteiskuntaan ja talouteen, sekä myös miten nämä kestävyyskysymyksiin liittyvät riskit ja mahdollisuudet vaikuttaa siihen organisaation liiketoimintaan nyt ja tulevaisuudessa. Sitten seuraavaksi on tiedonantokehys, ja sen avulla yritykset voivat systemaattisesti tunnistaa, hallita ja raportoida toimintansa luontovaikutukset, riippuvuudet sekä niihin liittyvät riskit ja mahdollisuudet, mikä taas tietenkin parantaa yritysten ja sijoittajien ja rahoittajien kykyä huomioida luonto siihen päätöksenteossa. Sitten tässä TNFD:ssä, niin siinä on kehyksessä mukana tämmöinen LEAP-menetelmä, joka tulee sanoista Locate, Evaluate, Assess and Prepare, ja se on viitekehys näiden luontokytkösten tunnistamiseen, ja sitä voidaan hyödyntää myös muiden raportointivelvoitteiden, kuten tämän EU:n kestävyysraportointidirektiivin toteuttamisessa. Sitten on GRI ja biodiversiteettistandardi. Ne ovat keskenään yhteensopivia, koska ne perustuu samoihin luonnon monimuotoisuuden raportointia tukeviin periaatteisiin ja taas hyödyntää samoja kansainvälisiä standardointirakenteita. Ja tämänkin aloitteen raportointivaatimukset nojaa samoihin kansainvälisiin biodiversiteetin käsitteisiin ja mittaamisperiaatteisiin. Ja sitten taas edelleen tämä GRI:n ja TNFD:n vahva yhteensovitus varmistaa yhtenäisen linjan myös näiden isostandardien kanssa. Eli kun noudatetaan tämmöisiä isolinjauksia, standardeja, niin nämä saadaan hyvin keskustelemaan nämä eri luontoraportointivelvoitteet ja tavoitteet keskenään. Sitten meidän lisäksi kansallisesti tehdään tiekarttoja, näitä luonnon monimuotoisuuden tiekarttoja, ja ne perustuu biodiversiteettivaikutusten arviointiin, mittareihin ja seurannan yhdenmukaisuuteen. Ja kuten tässä on jo kuultu, niin tietenkin nämä biodiversiteettistandardit tuo niihinkin apua, työkaluja, neuvoa. Eli kuten tässä kuulitte, niin nämä biodiversiteettistandardit tukee näiden tavoitteiden saavuttamista monin eri keinoin. Eli me voitaisiin kansallisesti eri organisaatioissa ajatella, että nämä biodiversiteettistandardit otetaan yhteiseksi oppaaksi ja ohjenuoraksi julkisen ja myös yksityisen sektorin yhteistyöhön. Sitten lisäksi, kun mietitään tätä luonnon monimuotoisuuden standardointia, niin se on tällä hetkellä murroksessa. Ja siihen liittyviä näkökulmia on esimerkiksi, että nämä biodiversiteetin standardit painottaa yhä enemmän luonnonsuojelullisia näkökulmia suhteessa esimerkiksi taloudellisiin tai liiketoiminnallisiin tarpeisiin. Tämä ei ole enää tekninen tukiprosessi, vaan se on myös tämmöinen strateginen ja poliittinen osa esimerkiksi EU:n kestävyysohjausta, kuten äsken kuultiin siinä direktiivikohdassa. Tämä muuttaa yritysten raportointikenttää ja vahvistaa julkisen sektorin asemaa standardien sisällön määrittäjänä. Tietenkin tämä vaatii myös yrityksiltä enemmän huomiointia, vaikutusten arviointia ja datan laadun parantamista. Ja tärkeää on huomioida myös, että tätä standardointityötä määrittää nyt laajemmat ja monimuotoisemmat intressiryhmät kuin aiemmin, ja tämä koskee tätä globaalia kenttää. Eli meidän on myös asiantuntijoina ja kansallisina toimijoina tärkeää olla tässä mukana. Kiitos. Lisätietoja saa kysyä esimerkiksi sähköpostitse. Kiitos paljon, Riikka. Tosi hyvin tuli tämä niin kuin tausta tälle työlle ja nämä kaikki liitokset tässä esille. Tästä on niin kuin hyvä sit siirtyä heti tähän meidän seuraavaan vaiheeseen, joka onkin sit tutustua näihin kahteen ensimmäiseen jo valmistuneeseen standardiin. Ja mä annankin sitten puheenvuoron Jaana Vormistolle, Fiant Consulting Oyn toimitusjohtajalle, joka kertoo meille biodiversiteetin huomioiminen organisaation strategiassa ja toiminnoissa standardista. Ole hyvä, Jaana.
Kiitos paljon, Peter, ja hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Minulla on ilo tosiaan esitellä tätä ison ensimmäistä biodiversiteettistandardia, joka julkaistiin viime vuoden lokakuussa. Ja se on nyt sitten myös vahvistettu kansallisesti standardiksi, ja se on siis myös saatavissa suomenkielisenä, eli erinomainen tilanne siinä suhteessa. Ja ihan totean, että olen siis itse tämmöinen pitkän linjan ympäristö- ja biodiversiteettiasiantuntija, joka on työskennellyt pitkään kestävän kehityksen parissa ja pyrkinyt näitä ympäristö- ja sosiaalisen kehityksen asioita yhdistämään. Ja olen ollut siis mukana tässä kansallisessa biodiversiteettiryhmässä ja sitten sen myötä myös tässä kansainvälisessä työssä. Ja nyt tämä standardi, mitä lyhyesti esittelen, niin on ollut mukana siinä kansainvälisessä työryhmässä, joka sitä on valmistellut. No, mitä nyt sitten täällä julkaistulla standardilla, niin mitä sillä tavoitellaan? No, sen ajatuksena on, että se auttaisi organisaatioita tuomaan biodiversiteetin suojelun ja ekologisen ennallistamisen ja luonnonvarojen kestävän käytön osaksi organisaation toimintaa, on se sitten liiketoimintaa tai jotakin muuta toimintaa, niin että se biodiversiteettiä edistävä toiminta niin siirtyisi sinne organisaation toimintastrategioihin ja toimintatapoihin. Ja tässä on lähtökohtana se tässä asiakirjassa, standardissa, että sitä voi soveltaa kaikki organisaatiot koosta ja toiminnan luonteesta riippumatta. Eli se on siinä niin kuin lähtökohtana. Samoin kuin se, että tätä asiakirjaa ja siinä olevaa kuvausta ja ohjeistusta, niin sitä voi ihan sinällään sen kanssa mennä eteenpäin siinä omassa biodiversiteettityössä, mutta sen voi myös yhdistää esimerkiksi muihin ISO-standardeihin, kuten ympäristöjärjestelmä ISO 14100 tai tähän yhteiskuntavastuun toimintamalliin ISO 26000. No, sitten jos katsotaan vähän sitä, että mitä siellä asiakirjassa on, mitä asioita se käsittelee. Ja Riikka tuossa jo hyvin kertoikin siitä, että mikä tässä biodiversiteettityön ytimessä on ollut, ja siellä on ollut myös nämä yhteiset termit ja määritelmät. Ja niin tässäkin asiakirjassa siellä on heti alussa niitä termejä ja määritelmiä, jotka on katsottu, että ne on muiden ISO-standardien määritelmien kanssa linjassa, ja sitten tosiaan sieltä on tulossa vielä myöhemmin tähän biodiversiteettiin liittyvä oma termistönsä. Mutta että siellä on sitä terminologiaa, mitä tässä asiakirjassa käytetään. No sitten se malli tai prosessi, mikä siinä asiakirjassa kuvataan eri vaiheittain, niin lähtee liikkeelle siitä toimintaympäristöstä. Eli organisaatiot määrittelee itse, missä he haluaa sitä biodiversiteettiä edistävää toimintamallia soveltaa. Onko kysymys koko organisaatiosta vai onko se organisaation joku osa? Käsitelläänkö koko arvoketjua vai osa arvoketjusta ja niin edelleen. Eli fokusoidaan se johonkin toimintaympäristöön. Ja sitten siinä alkuvaiheessa on myös tärkeää koota yhteen niitä olemassa olevia toimintaperiaatteita, aloitteita, toimenpiteitä, mitä sillä organisaatiolla on, ja tarkastella sitten tästä biodiversiteettityön näkökulmasta. Ja tärkeää on siinä alussa myös miettiä sitä, että mitä sidosryhmiä tähän työhön liittyy ja miten nämä eri sidosryhmät sitten osallistuu prosessin eri vaiheisiin, koska ajatuksena on, että sidosryhmät on vahvasti eri vaiheissa mukana. Ja sitä osallistamista ei voi tapahtua, ellei heti alussa mieti, että sitä kokonaisuutta ja kaikkia niitä eri sidosryhmiä. Tärkeää on myös se, että mietitään siinä alkuvaiheessa, että miten tässä prosessin aikana ja jatkossa
ylipäätään siinä biodiversiteettityössä, mitä se organisaatio tekee, niin miten pysytään ajan tasalla. Eli varmistetaan se, että kun ja jos tulee uutta säätelyä tai uusia viitekehyksiä, uusia työkaluja tai tulee esimerkiksi jotakin aloitteita sidosryhmien suunnasta, tieteellistä tietoa, että miten pysytään siitä kärryillä ja miten se saadaan mukaan tähän prosessiin. No sitten hyvin tärkeänä vaiheena on se, että se organisaatio analysoi, mitä riippuvuuksia organisaatiolla on nyt sitten biodiversiteetistä ja ekosysteemipalveluista. Ja miettii ja analysoi sitä, että minkälaisia vaikutuksia toiminnalla on biodiversiteettiin, tunnistaa niitä riskejä, mitä syntyy näiden riippuvuuksien ja vaikutusten myötä. Ja sitten myös miettii niitä, että mitä mahdollisuuksia tämä biodiversiteetin edistäminen tuo sille organisaatiolle ja toisaalta sitten biodiversiteetin säilyttämiselle ja suojelulle. Ja tämä analyysi on tietysti hyvin tärkeä ja siinä tulee varmasti monenlaista. Huomataan myös, että kaikkea ei tiedä, mutta siitä huolimatta mennään eteenpäin ja lähdetään liikkeelle sellaisista asioista, jotka priorisoidaan, että nämä ovat nyt kaikkein tärkeimpiä asiat, joihin tulisi tarttua ensimmäisenä. Ja näiden perusteella sitten laaditaan toimintasuunnitelmaa, jossa määritellään, että mitä ylipäätään sillä organisaatiolla, minkälaisia päämääriä heillä on tähän biodiversiteettityöhön, määritellään tavoitteita ehkä tietylle aikavälille, mietitään mitä toimenpiteitä tarvitaan esimerkiksi riskien tai vaikutusten vähentämiselle, minkälaisia mittareita eli indikaattoreita käytetään. Ja sitten jos organisaatiolla on esimerkiksi useita toimipaikkoja tai muuten sillä tavalla, että se toiminta kohdistuu monenlaisiin erilaisiin toimintaympäristöihin, niin miten huomioidaan sitten aina nämä paikalliset toimintaympäristöt. Ja sisäinen ja ulkoinen viestintä on tärkeää. Kerrotaan tavoitteista, kerrotaan siitä, miten mennään eteenpäin, minkälaisia tuloksia on saavutettu ja niin edelleen. Ja sitten tietysti se itse toteutus, tehdään niitä toimenpiteitä, seurataan sitä, miten ne toimii, pitääkö muuttaa jotakin. Ja ajatuksena tässä on se, että on semmoinen jatkuvan parantamisen ote. Ja ylipäätään tässä lähdetään sellaisella lähestymistavalla, että on tämmöinen iteratiivinen lähestymistapa, että organisaatiot siirtyy tavallisesti edestakaisin tässä asiakirjassa kuvattujen eri vaiheiden välillä, koska kaikkea ei tiedetä heti, kerralla tulee jotakin uutta, pitää ehkä joitakin askelia palata taaksepäin, muuttaa jotakin ja niin edelleen. Mutta tosiaan tärkeää on se sidosryhmien osallistuminen, että siellä näissä analyysivaiheissa, tavoitteiden asettamisessa, toimintasuunnitelman laatimisessa, toteuttamisessa ja suunnitelmien päivittämisessä, niin nämä eri sidosryhmät olisi läsnä. No, vielä tästä asiakirjan sisällöstä sillä tavalla, että se siis, jos sen tiivistää, niin voisi sanoa näin, että se antaa tämmöisen yleisen toimintamallin biodiversiteettityöhön. Eli semmoinen tietty raamitus, semmoinen niin kuin yleinen prosessikuvaus, ei semmoista hirvittävän yksityiskohtaista ohjeistusta, mutta kuitenkin semmoiset selkeät vaiheet ja ymmärryksen siitä, että mitä asioita tulee siinä vaiheessa tai ylipäätään tässä prosessissa selvittää ja miten mennään eteenpäin. Kun tämä standardi viime vuonna julkaistiin kansainvälisesti, niin eri maissa on jonkin verran jo tullut yrityksiltä toiveita siitä, että tämä standardi olisi ulkoisesti auditoitavissa ja sen mukaisesti voitaisiin sertifioida.
Se ei tällä hetkellä ole sellainen standardi, mutta mikään ei estä niin kuin organisaatioita kuitenkin menemästä tämän prosessin mukaisesti ja kertomasta siitä, että näin me ollaan tehty ja tämä on tämän iso standardin mukainen prosessi, miten näitä asioita on tarkasteltu. Mutta voi olla, että tässä on ollut myös keskustelua siitä, että olisiko mahdollista sitten tehdä ja edetä näissä asioissa sillä tavalla, että jossain vaiheessa tämmöisestä tulisi semmoinen vähän sitovampi hallintajärjestelmästandardi, mutta se jää nyt niin kuin nähtäväksi. Mutta tästä on ollut keskustelua. No sen lisäksi, että tuo asiakirja kuvaa nuo eri prosessin vaiheet, antaa siihen ohjeistusta, niin siellä on myös tietolähteitä. Se listaa kansainvälisiä toimintamalleja, periaatteita, yhteisöjä, aloitteita, standardeja ja työkaluja. Ja siellä on sitten myös ihan tosiaan kirjallisuusluetteloa ja vähän esimerkkiä myös. Ja olen ihan nyt tuohon nostanut esille, mitä siellä mainitaan näissä tietolähteissä, tämä hallitusten välinen luontopaneeli IPPES. Oikeastaan valitsen sen takia, että juuri tämän webinaarin kanssa yhtä aikaa IPPES julkistaa tämmöisen liiketoiminta- ja luontoarviointiraportin, eli miten yritykset vaikuttavat luonnon monimuotoisuuteen ja miten yritykset on riippuvaisia näistä ekosysteemipalveluista ja mitä sitten on ne toimet, joilla voidaan edistää kestävän kehityksen tavoitteita, Pariisin ilmastosopimusta ja Kunming-Montrealin biodiversiteettikehystä. Eli se on varmaan semmoinen arviointiraportti, mikä on hyvä kaikkien tutustua. Mutta siellä on sitten myös viittaukset muun muassa tuohon, minkä Riikkakin jo mainitsi, tämän TNFD-työryhmän raportointikehykseen. Ja siellä on myös ehkä joillekin tuttu tämän Science Based Targets Networking työkalut, niin ne on siellä asiakirjassa myös mainittu. Ja tämä standardi on tosiaan ihan sen logiikan mukainen, mikä näissäkin työkaluissa on. Eli nämä työkalut sitten tavallaan menee vielä niin kuin, enemmän sinne yksityiskohtiin ja muuta, mutta tämä on tosiaan linjassa niiden tarjoamien työkalujen kanssa ja monien muiden työkalujen kanssa. Eli lyhyesti tämä siis tämmöinen toimintamalli, joka toivon mukaan rohkaisee kaikkia organisaatioita tarttumaan biodiversiteettityöhön, käymään läpi sitä prosessia ja näin pääsemään eteenpäin ja saadaan niin kuin puututtua niihin haasteisiin, mikä meillä liittyy tähän biodiversiteettityöhön ja siihen liittyvään luontokatoon. Mutta minun puolesta kiitoksia tästä ja siirrän puheenvuoron seuraavalle. Kiitos. Kiitos Jaana. Tosi mielenkiintoinen alustus. Mä huomasin, että tuossa tuli yksi kysymys, mutta otetaan heti seuraava puhuja ja jatketaan sitten kysymyksillä myöhemmässä vaiheessa. Ja samalla mä haluan muistuttaa, että tuonne chattiin tosissaan voi laittaa kysymyksiä, joihin sitten pyritään niin kuin kaikkiin kyllä vastaamaan. Mutta sen pidemmittä puheitta, niin meillä on seuraava puheenvuoro tulossa. Saara Vauramo, yksikön päällikkö Ramboll Finland Oy:stä, esittelee meille nettohyödyn suunnittelu- ja toteutuskehitysprojekteissa standardia. Ole hyvä, Saara. Kiitos paljon, Peter. Ja tosiaan palataan tuohon organisaatiotason keskusteluihin varmasti sitten kysymyksissä lisää. Mä oon tosiaan Saara Vauramo, toimin yksikön päällikkönä Rambollilla ja vedän semmoista kohtuullisen suurikokoista luontoyksikköä. Meillä tehdään paljon tämän teeman parissa töitä ja tunnetaan tietysti myös projektejen kautta sitten näitä toteutuksia. Tämä biodiversiteetin nettohyödyn suunnittelu- ja toteutuskehitysprojekteissa standardi on myös viime vuoden aikana julkaistu standardi, joka on myöskin hyväksytty kansalliseksi standardiksi ja on tosi iso ilo teille kertoa tästä asiasta. Ehkä viittaan vielä lyhyesti vähän tähän biodiversiteettistandardoinnin kokonaisuuteen, eli
Se tosiaan koostuu näistä teknisistä työryhmistä, joissa tämä kyseinen aihe on tuolla työryhmä 2 alla, eli liittyy mittareihin, dataan ja monitorointiin. Ja nyt tämä biodiversiteetin nettohyöty ja koko tämä standardinkin puheenjohtajuus ja se, mistä se on lähtenyt pitkälti liikkeelle, niin pohjautuu vahvasti Iso-Britanniassa kehitettyyn lainsäädäntöön ja sen myöskin sitten näkee siitä standardin käsitekielestä, että se paljoltikin keskustelee aiheen kanssa, mutta tästä huolimatta niin ei millään tavalla poissulje näitä kansallisia menetelmiä luontoarvojen parantamiseksi ja esimerkiksi Boost-hankkeen kehittämien työkalujen käyttämiseksi tämän standardointityön työkaluina käytännössä. Vielä ehkä tästä työryhmästä sellainen pieni info, että tämän puitteissa on tulossa myös muita tai se on tällä hetkellä pohdinnassa esimerkiksi monitorointiin liittyviä aloitteita, eli hyvinkin voi tulla sit myöskin uusia standardeja myöhemmässä vaiheessa liittyen luontoarvojen seurantaan. Ehkä ihan lyhyesti vielä tähän alkuun johdanto tähän käsitteeseen, kun tässä luonnon monimuotoisuustyössä on niin valtavan paljon erilaisia käsitteitä ja ne osin voi tuntua vähän päällekkäisiltä ja myös vaikeasti ehkä hahmotettavilta, niin nyt tässä käytämme tätä biodiversiteetin nettohyöty-käsitettä. Se pohjautuu tähän Business ja Biodiversity Offsets-programmin käsitteeseen, mutta käytännössä tarkoittaa siis sitä, että luontoarvoja edistetään jonkin konkreettisen alueellisen hankkeen toimesta enemmän kuin syntyy heikennystä luonnontilaan. Ja siinä mielessä toki keskustelee valtavan paljon myös Suomessa tämän ekologisen kompensaation käsitteiden kanssa, josta Kujalan Heini tuossa vähän myöhemmässä vaiheessa sitten kommentoikin tarkemmin. Tämä tietenkin edellyttää sitä, että meidän täytyy pystyä mittaamaan jollakin tavoin luontovaikutuksia. Eli sekä tämä luontoarvojen mittaaminen lähtötilanteessa että sitten luontoa muuttavan toiminnan jälkeen on se lähtökohtainen edellytys, jotta ylipäätään voidaan puhua tällaisesta käsitteestä. Britanniassa on tätä Biodiversity Net Gain, eli biodiversiteetin nettohyöty lainsäädäntöä sovellettu pakollisena kaikissa suuremmissa rakennus- ja infrahankkeissa vuoden 2023 lopusta lähtien, ja itse asiassa samanlaisella aikataululla myös Suomessa luonnonsuojelulaki uudistui, ja siinä sitten saimme myöskin ekologisen kompensaation asetuksen, eli aihepiiri on ollut varsin ajankohtainen myös täällä Suomessa. Mitä tämä sitten ihan käytännössä tarkoittaa, jos ajatellaan konkreettisia rakennushankkeita tai kohteita? Tämä ei suinkaan ole siis pelkästään yritysten sovellettavissa olevaa käsitteistöä, vaan esimerkiksi kaupungit ja kunnatkin voi omassa toiminnassaan tätä hyödyntää. Ehkä tämän voi jakaa niin kuin sillä tavalla kahtia, että meillä on olemassa olevaa jo mahdollisesti varsin rakennettua ympäristöä, jossa luontoa parantavilla toimilla saadaan jo aikaiseksi tätä biodiversiteetin nettohyötyä, eli kun perustilan luontoarvot, mennään kohta vähän tarkemmin näihin eri vaiheisiin, niin tämä perustilan luontoarvot on kohtuullisen pienet, niin sitten myöskin aika kustannustehokkaasti voidaan saada sitten hyödynnettyä ihan rakentamistoimia, viherrakentamista, hyvää suunnittelua niin, että luontoarvot siitä lähtötilanteesta on jonkin ajan kuluttua sitten paremmat. Ehkä useimmiten kuitenkin tätä koko aihepiiriä otetaan esille siinä vaiheessa, kun suunnitellaan sellaista hanketta tai toimintaa, jolla voi olla merkittävästi luontoarvoja heikentävä vaikutus, jos ei asia huomioida. Ja tällöin niin kun puhutaan ehkä uusista alueista, jolloin meidän pitää ensiksi selvittää luontoarvot siinä perustilanteessa, eli sen lähtötilanteen luontoarvot, ja tämä pohjautuu siis useimmiten luontotyyppitietoon ja laadulliseen tietoon luontotyypeistä. Sitten meidän täytyy hahmottaa, kuinka suuri muutos jonkin hankkeen kehityskohteen toteuttamisen jälkeen on, ja sitten uudelleen laskea tämä jälkitila, eli mikä tämä vaikutus sitten luontoarvoihin tämän toiminnan jälkeen on.
Ja sitten tähän pohjautuu se, että minkä kokoisia, minkälaisia luontoa parantavia toimia tulisi suunnitella, jotta päästään ehkä ensin tähän kokonaisheikentymättömyyden käsitteeseen, eli ei aiheutettaisi luontokatoa hankkeella, ja sitten usein ehkäpä ulkoisia kompensaatioratkaisuja hyödyntäen voidaan sitten päästä tähän biodiversiteetin nettohyötyyn, joka siis tarkoittaa sama asia kuin jollain alueellisella kehityskohteella luontopositiivisuus, mutta sen sijaan se ei tarkoita sitä, että koko organisaatio olisi tällaisilla toimilla luontopositiivinen. Mutta usein tarvitaan sekä siis alueella tapahtuvia lievennystoimia, luonnontilan parantamista sillä itse kehityskohteella ja sitten tämän lisäksi vielä erillisiä kompensaatioalueita, jotta voidaan tällaiseen lopputulemaan päästä. No sitten jos katsotaan ihan lyhyesti sitä, että minkälainen prosessi tässä standardissa on. Tämähän ei ole siis yksityiskohtainen toteuttamiseen ja teknisiin asioihin liittyvä standardi, eli se ei ohjeista esimerkiksi näitä parannustoimia yksityiskohtaisesti teknisellä tasolla, vaan enemmänkin pyrkii kuvaamaan prosessina sitä, mitä tämmöinen luontopositiivinen hanke, jokin toimenpide tarkoittaisi ihan kuin hallinnon mielessä. Niin siellä standardissa luku 6 käsittelee tätä valmisteluvaihetta. Siellä on hyvin paljon myös lievennyshierarkian huomiointiin liittyviä asioita, tiedon keräämistä ja siinä kohdassa myös tämmöistä tarkasti määriteltyä tavoitetta, eli mikä osa tästä hankkeesta voidaan katsoa toimilla mahdollisesti pääsevän siihen luonnon kannalta nettohyötyyn. No sen jälkeen vielä tutkitaan tarkemmin sitten luontoarvojen niin kuin lähtötilannetta. Puhutaan tällaisesta biodiversity baselineista, jossa useimmiten tarvitaan aika reilustikin sitä paikan päällä kerättyä luontotietoa, mutta sitä voidaan myös sitten täydentää erilaisella muulla tiedolla, vaikka kaukokartoituksen avulla. Ja tämän jälkeen sitten puhutaan suunnitteluvaiheesta, eli silloin meillä on tiedossa sen hankkeen vaikutukset alueen luontoon, ja sitten päästään suunnittelemaan sitä, että minkälaisilla toimilla, ennallistamistoimilla esimerkiksi, päästään luonnon kannalta sitten parempaan lopputulemaan. Ja näitä vaiheita tosiaan myös sitten tämän standardin avulla niin autetaan siinä, että miten niitä hyvällä tavalla myös sitten raportoidaan eteenpäin. Toteutusvaiheessa siellä on käytännössä tämmöinen luontotekojen toteutuksen vaihe ja siihen liittyy sitten tämän jälkeen myös laaja tämmöinen seurannan ja hallinnan suunnitelma. Ja sen, mikä ehkä haluan nostaa esille myös niin kuin hyvänä asiana tässä standardissa, että se hyvin paljon pyrkii semmoiseen realistisuuteen, ymmärretään kustannusvaikutuksia heti täältä suunnittelun lähtötilanteesta käsin ja ilman muuta pyrkii niin kuin luonnon kannalta parempaan lopputulemaan, mutta myös samalla siihen, että tällainen hanke itsessään on hyvällä tavalla hallinnoitavissa ja ymmärretään ne kriittiset kohdat siellä suunnittelussa. Ja tämä pyrkii myös sit siihen, että saadaan riittävä tieto hankkeista, jotta näitä voidaan myöhemmässä vaiheessa myöskin auditoida. Tosiaan menetelmiä tämän sisälle mahtuu reilustikin. Uskon, että ehkä Boostista kuulemme vielä Heinin puheenvuorosta, mutta myös tämä Britanniassa kehitetty Biodiversity Metrics-menetelmä on sen tyyppinen, joka menetelmänä soveltuu tämän standardin mittarointiin. Käytännössä aina vaatii kuitenkin laajasti sitä luontotyyppitietoa ja siitä myös laadullista tietoa, eli hyvin vaikea kerätä riittävää tietopohjaa ilman sitten kunnollisia luontoselvityksiä. Tämä standardi soveltuu sekä pienemmille että isommille hankkeille, että hyvinkin jopa yksittäisen kiinteistökohteen alueella voidaan soveltaa ja on sovellettukin. Esimerkiksi osana vaikkapa BREEAM-sertifiointiin voidaan ottaa tämän tyyppinenkin laskennallinen tarkastelu mukaan, mutta sitten myös ehdottomasti soveltuu laajemmille aluekehityskohteille, vaikka laajemmille viheraluepuistosuunnitelmille ja tämän tyyppisille myös hyvin niin kuin luonnonmukaisillekin ympäristöille, ei vaan sellaisille, jotka paljon siinä muuttuu. Kehotan ehdottomasti soveltamaan tätä, koska se tuo organisaatioille tukea sitten siihen hyvään raportointiin ja hallintaan, että miten tämmöinen viedään prosessina siellä organisaation sisällä eteenpäin.
Kiitokset. Joo, kiitos Saara tosi paljon. Tosi mielenkiintoista kuulla myöskin tästä toisesta jo julkaistusta standardista. Seuraavaksi mä tähän näiden esittelyjen päätteeksi niin lyhyesti kerron nyt sitten, että kun nyt kuultiin 2 jo julkaistua standardia, niin vähän, että mitä tässä tällä hetkellä työn alla. Eli lyhyesti vielä palaan vähän tähän standardointiin yleensäkin, eli tämä ison biodiversiteettikomitea perustettiin vuonna 2020 ja sen tarkoituksena on todellakin niin kuin laatia sitten, tarkastella tarvetta ja laatia näitä biodiversiteettiä käsitteleviä standardeja. Ja niin kuin tässä on jo pari kertaa todennut, niin nämä 2 nyt äsken esiteltyä standardia on tämän työn ensimmäiset valmistuneet standardit. Tähän mennessä puhujat ovat olleet kaikki tämän meidän kansallisen SFS:n järjestämän komitean jäseniä, joka on sitten tämän kansainvälisen prosessin tämmöinen kansallinen vastinpari, jossa me sitten niin kuin tutkiskellaan tätä asiaa sitten niin kuin tästä meidän kansallisesta näkökulmasta ja pyritään seuraamaan sitten tätä työtä tuolla ison komiteassa. Ja tosissaan tämä standardointityö on käynnissä sen takia, että tavoitteena on kehittää malleja, työkaluja, ohjeita siitä, miten organisaatiot voi huomioida biodiversiteetin toiminnassaan, miten ne voi välttää ja minimoida toiminnan kielteisiä monimuotoisuusvaikutuksia ja toisaalta sitten edistää biodiversiteetin suojelua ja kestävää käyttöä globaalisti. Ja niin kuin tuossa aikaisemmat puhujat jo totesi, niin tämä työ on organisoitu tämmöiseen 4 erilaiseen työryhmään, joissa jokaisessa on tällä hetkellä työtä käynnissä. Ja tämä niin kuin ykköstyöryhmä nimellä kulkeva työryhmä käsittelee terminologiaa, ja siellä on tällä hetkellä työn alla sanastoa käsittelevä standardi. Sitä ei ole vielä julkaistu, mutta jossain vaiheessa siis tämän tyyppinen julkaisukin on tulossa. Sitten täällä mittaaminen, data, seuranta ja arviointi, josta tuli tämä Saaran esittelemä standardi valmiiksi jo, niin siellä on työn alla tämmöinen review ja kategorisointi tämmöisestä standardointitarpeesta teknisenä julkaisuna, ja sitten varsinainen standardi, jonka työ on juuri alkanut, niin liittyy merien monimuotoisuuden mittaamiseen, kulkee nimellä Quantifying Marine Biodiversity Status, Integrating Taxonomy Functionality and Species Interactions. Sitten täällä 3. työkokonaisuudessa, jonka kulkee nimellä Suojelu ja ennallistaminen, niin siellä on tällä hetkellä tehty ekologisiin verkostoihin liittyvä tämmöinen taustatyö, jossa on selvitetty sitten eri maiden käytäntöjä ja niin kuin tarkoituksena on sitten avata ja ymmärtää, että onko tarvetta standardeille ja millaisia standardeja olisi syytä kehittää. Ja sitten on tämä organisaatiot ja strategiat työpaja, josta sitten tuli tämä Jaanan esittelemä standardi jo valmiiksi. Ja siellä on työn alla Biodiversity Requirements and Guidelines for the Characterization of Native Species and Products Derived from Native Species. Ja jos on ymmärtänyt oikein, niin tämä on niin kuin hyvin tämän standardointiprosessin loppuvaiheessa ja sitä saatetaan odottaa hyvinkin jo pian tässä tämän vuoden aikana sitten kansainvälisesti julkaistavaksi. Ja sitten on Biodiversity and Food Sector Guiding on how to improve biodiversity performance of food companies and food retailers, niin tämän tyyppinen työ myöskin on meneillään. Joo, mutta ehkä tässä oli tämmöinen lyhyesti, mitä on tulossa. Meille sitten vielä Sari kertoo lyhyesti lopuksi, että miten tähän työhön voi osallistua, jos nämä on tämän tyyppisiä teemoja, joita kiinnostaa ja joihin haluaa sitten päästä mukaan vaikuttamaan, niin siihen on toki olemassa työkaluja sitten kanssa. Mutta tämä oli tämä mun lyhyt esitys. Seuraavaksi meillä on
vuorossa kommenttipuheenvuoro professori Heini Kujalalta. Niin sen pidemmittä puheitta, niin Heini, ole hyvä. Kiitos Petteri ja kiitos myös edellisille puhujille ja hyvää iltapäivää myös mun puolesta. Mä olen tosiaan Heini Kujala, olen luonnonsuojelubiologian professori Helsingin ylioppistolta Luonnontieteelliseltä keskusmuseolta. Ja mua pyydettiin tänne antamaan tosiaan kommenttipuheenvuoro nyt näihin uusiin standardeihin liittyen, erityisesti tähän uuteen biodiversiteetin nettohyödyn suunnitteluun ja toteutukseen liittyvään standardiin. Mä olen itse tehnyt siis tosiaan tutkimustyötä nyt semmoisen 15 vuotta ekologisen kompensaation ja luontomarkkinoiden parissa ja olen mukana vetämässä tätä aikaisemminkin jo mainittua Boost-hanketta, joka on tämmöisen strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama 6-vuotinen hanke, missä me ollaan tehty nyt jo semmoinen 4,5 vuotta töitä ekologisen kompensaation jalkauttamisessa Suomeen. Tästä näkökulmasta tosiaan ajattelin kanssa, että mä keskityn tähän nettohyötystandardiin, koska siinä käytännössä katsoen tehdään ekologista kompensaatiota. Ja ihan niin kuin yleisesti ensin musta tuntuu, että tästä voi tämmöisenä niin kuin yleisenä huomiona sanoa, että on musta ihan valtavan hienoa, että tämmöistä standardia, nettohyödyn standardia ollaan nyt tuomassa meille käyttöön. Meillä on ihan valtava, niin kuin moni tietää, meillä on valtava monimuotoisuusvaje ja luontokriisi käynnissä ja se on ihan pelkkä tosiasia, että pelkästään niin kuin nykyisiä luontoarvoja turvaamalla tai kaikkia tulevia heikennyksiä kompensoimalla, niin se ei niin kuin yksinkertaisesti riitä tämän luontokadon torjumiseen. Eli me tarvitaan myös tämmöisiä niin kuin ennallistamistöitä ja nettopositiivisia lopputuloksia. Eli siinä myös minusta valtavan hienoa, että tämmöinen standardi on nyt kehitetty. Sen verran, mitä nyt on ehtinyt perehtyä tähän standardiin, niin täytyy kyllä sanoa, että tämä on niin kuin itse asiassa tosi positiivinen, miten tämä on muotoiltu niin kuin luonnon näkökulmasta. Siinä on aika huomattavankin tiukkoja vaatimuksia, jotka ylittää monessa kohtaa esimerkiksi meidän tämänhetkisen kansallisen lainsäädännön ekologisesta kompensaatiosta. Tässä mennään niin kuin useita askeleita vielä pidemmälle, mitä meidän nykyinen lainsäädäntö vaatii. Ja se on tietysti myöskin hyvä, että tähän on myös jätetty tai tehty hyvin selkeästi se, että tämä ei millään tavalla poista näitä olemassa olevia velvoitteita, vaan rakentaa niiden päälle ja myöskin sallii aika laajaltikin sitten myös tämmöisten niin kuin kansallisten mekanismien hyödyntämisen tässä standardin puitteissa. Kuitenkin ehkä semmoinen oma kokemus tätä standardia lukeessa oli, että hieman jäi paikotellen ehkä vähän epäselväksi itselleni, että missä kohtaa nämä kriteerin, tai standardissa luetellut kriteerit oli tämmöisiä niin kuin ehdottomia, ja missä kohtaa ne oli ehdotuksia. Että siellä oli hyvinkin yksityiskohtaisesti annettu erilaisia esimerkkejä, että miten esimerkiksi luontoa mitataan näillä kohteilla, miten määritetään lähtöarvo, miten määritetään niin kuin ne toimenpiteiden vaikutukset ja mitä ne toimenpiteet voi olla ja mitä ne voi tuottaa. Ja tässä voi tietysti ehkä näkyä oma taustani siinä, että on täältä yliopistomaailmalta enkä ehkä niin paljon tehdä standardien kanssa töitä. Mutta tämmöisiä muutamia epäselvyyksiä siihen jäi mulle ainakin itselleni. Tietysti se isoin asia, mikä itseäni tässä kiinnostaa ja varmaan ehkä kiinnostaa monta täällä nyt langoillakin olevaa, on se, että miten tämä standardi peilautuu tätä meidän kansallista ekologisen kompensaation lainsäädäntöä vastaan. Ja tähän seuraavaan taulukkoon mä yritin nyt hieman koota ainakin omia havaintojani siitä, että minkälaisia eroja ja yhtäläisyyksiä näissä kahdessa on. Nehän molemmat siis pohjautuvat kansainvälisen ekologisen kompensaation niin kuin kriteeristöihin, että niin kuin pohja on molemmissa ihan sama. Mutta sitten tässä on myös paljon erojakin ihan lähtien tästä niin kuin tavoiteltavasta hyödystä, eli just, että tässä standardissa on lähtökohtaisen vaatimuksena nettohyöty, kun taas luonnonsuojelulaissa on mahdollista myös saada nämä kriteerit täyttöön pelkästään kokonaisheikentymättömyyden saavuttamisella. Ja mitä tässä ehkä näkyykin on tämä, että täällä vaaditaan tässä aika paljon enemmän monessa kohtaa kuin mitä meidän tämänhetkinen vapaaehtoisen ekologisen kompensaation lainsäädäntö tässä luonnonsuojelulaissa vaatii.
Eli siinä mielessä tosiaan niin hyvin edistyksellinen tämä on mun mielestä tämä standardi. Mä olen sitten tuohon muutamalla punaisella kohdalla kuitenkin sitten merkannut myös sellaisia tilanteita, että jos esimerkiksi nyt hanke päättäisi täysin tämän standardin mukaisesti lieventää luontohaittojaan ja hyvittää niitä, että tämä nettohyöty saapuu, niin tai saavutetaan, niin täällä on muutamia sellaisia kohtia, missä sitten nämä toimenpiteet ei ehkä kuitenkaan välttämättä täysin vastaa sitten, mitä luonnonsuojelulaissa sanotaan, eli että tässä pitää olla hieman tarkkana, että miten näissä kohdissa toimitaan, jos haluaa saada sekä tämän standardin että sitten tämän luonnonsuojelulain mukaisen hyväksynnän tälle kompensaatiolle. Ja näistä ensimmäinen on ehkä just tämä mittayksikkö, mikä tuossakin mainittiin jo, eli tässähän on niin kuin, taustalla on tämä Britannian Biodiversity Net Gain-järjestelmä, mutta sitten tämä mittayksikkö siellä on tavallaan niin kuin jätetty vähän avoimeksi, eli siihen voisi hyödyntää monenlaisia erilaisia mittayksiköitä, niin tässä tietysti sitten täytyy olla vain tarkkana, että se meidän luonnonsuojelulakihan määrittää tarkasti, että näissä ekologisissa kompensaatioissa Suomessa täytyy käyttää tätä luonnonarvohehtaaria, eli siihen ei muut mittayksiköt ihan noin vaan kelpaa. Sitten täällä on muutamia muita tämmöisiä kohtia, esimerkiksi tässä standardissa niin siitä, että jos näitä hyvitystoimia tehdään jollekin erityisille luonnonarvoille, niin kuin esimerkiksi uhanalaisille luontoarvoille tai tiukasti suojelluille, niin niistä voi saada sieltä hyvitysalueella niin sanotusti lisäpisteitä. Näin ei meidän kansallisessa järjestelmässä ei voi tehdä. Myöskään tästä niin kuin kytkeytyneisyyden tukemisesta näillä toimenpiteillä, niin tässä standardissa voi saada lisäpisteitä, mutta luonnonsuojelulain mukaan ei. Eli tässä pitää sitten vaan olla tarkkana tämän laskennan suhteen. Mutta sitten ehkä yksi vähän isompi kohta on tämä hyvitysalueiden pysyvyys. Eli meidän luonnonsuojelulakihan määrittää, että sitten kun nämä hyvitysalueet käyttää ekolliseen kompensaatioon, niin ne rajataan pysyvästi suojelun piiriin, eli siellä ei saa enää sitten sen jälkeen heikentää tätä aluetta. Tämä standardi on tässä kohtaa hieman niin kuin löysempi, eli siinä ei ihan tarkalleen sanota, että pitäisi olla pysyvästi suojeltua näiden kohteiden, että tämä on myös yksi sellainen eroavaisuus. No, ehkä iso kysymys tosiaan sitten on se, että voiko näitä luonnonsuojelulain mukaisia luonnonarvohehtaareita ja nyt esimerkiksi tässä Boost-hankkeessakin Boost ja Syken yhteistyössä kehitettyjä vasteita käyttää sitten osana tätä standardia ja pääasiallisesti uskoisin kyllä, että voi. Nämä meidän Suomessa Suomen lainsäädännön mukaiset luonnonarvohehtaarit, nämä perustuu luontotyyppeihin. Niissä huomioidaan tämä kohteen ekologinen tila ja tämä järjestelmä sallii myös parempaa vaihtamisen sekä näissä vasteissa on huomioitu myös tämä epävarmuus, eli näihin toimenpiteisiin liittyvä epävarmuus ja aikaviiveet. Ja ne on kaikki niitä kriteereitä, missä tässä standardissakin on. Eli sitä myötä niin nämä luonnonarvohehtaarit ja niiden käyttö osuu kyllä tähän standardien kriteereihin. Mutta sitten tämä kysymys tässä, että tätä uhanalaisuutta ei voida huomioida siellä niin kuin, hyvitysalueella, että ainoastaan siellä heikennysalueella, niin tässä jää ainakin itselleni vähän epävarmaksi, että täyttyykö tässä tämä standardin kriteerit. Ja varmaan lopputulos on, että pitkälti tämä riippuu siitä, että miten tätä standardia sitten lopulta tulkitaan. Ja se jää mielenkiintoisesti nähdä, miten näissä käy. No, ehkä yksi asia, minkä nostaisin vielä tässä puhutaan tosiaan nettohyödystä, ja niinhän se on siellä Britanniassakin lanseerattu, että nyt niin kun tuodaan nettohyötyä luonnolle, niin voidaanko tällä standardilla oikeastaan sitten saavuttaa tämmöinen luonnontilan kokonaisparanemaan, niin vaikka tavoite on mielestäni tosi hieno ja kunnianhimoinen ja vilpittömästi kannatan sitä, niin en voi nyt olla huomaamatta kuitenkin, että tämä nettohyödyn määritelmä jäi ehkä kuitenkin vähän avoimeksi tässä standardissa, eli sanotaan, että pitää olla numerisesti suurempi, mutta ei oikeastaan sanota, että kuinka paljon suurempi. Ja jos mietitään nyt luontoa, niin luontokin vaihtelee vuodesta toiseen, että hyvin pienetkin semmoiset, tai ihan niin kuin normaalikin muuntelu voidaan helposti tulkita tämmöiseksi nettohyödyksi. Että tähän olisin ehkä toivonut vähän parempaa tarkkuutta. Ja samoin tässä nyt tästä englanninkielisestä versiosta otin vain lainauksen, että mitä siellä sanotaan tästä nettohyödystä, eli se pitää saavuttaa hankkeelle kokonaisuudessaan, ja sen lisäksi kaikille sellaisille luontoarvoille, johon hanke voi vaikuttaa. Ja sitten kuitenkin sanotaan vielä, että pitää priorisoida näitä paikallisesti tärkeitä luonnonarvoja, niin täällä on vähän tämmöisiä ehkä ristiriitaa tai epäselvyyksiä, että millä sitten tarkalleen ottaen mitataan sitä nettohyötyä.
Ja viimeisenä sitten vielä tähän nyt nostan sen tietysti tämän pysyvyyskysymyksen, koska tämä on tietysti semmoinen aika selkeä hankala asia, että jos hyvitykset eivät ole pysyviä, mutta heikennykset ovat pysyviä, niin silloin yksinkertaisesti nettohyötyä ei pystytä saavuttamaan. Eli tässä kannattaa meilläkin olla sitten tarkkana, että mitä näille hyvitysalueille tapahtuu. Ja palaan vielä sitten tähän kysymykseen tästä, että miten näitä hyötyjä voidaan sitten laskea sieltä hyvitysalueelta. Tässähän sanotaan tästä, että jos siellä hyvitystoimia tehdään niin kuin tärkeämmille luontoarvoille, niin niistä saa enemmän pisteitä, mikä on tietysti ihan semmoinen niin kuin loogisen kuuloinen asia, mutta tässä on semmoinen pieni vaaran paikka, että jos esimerkiksi heikennetään tämmöistä jotain yleistä, ei-uhanalaista luontoa, ja sitten tehdään hyvitystoimia vaikka uhanalaiselle luonnolle, josta saa enemmän pisteitä per hehtaari, niin silloin teoriassa oikeastaan pienempi pinta-ala riittää sen saman hyvityksen toteuttamiseen. Ja siinä on aina sitten, että jos tämmöinen lähtee niin kuin hyvin voimakkaasti yleistyä tässä järjestelmässä, niin siinä on sitten vähän riski, että ei ehkä kuitenkaan saavuta sitä nettoparanemaa. Mutta tästä tämmöisestä vähän pienestä niin kuin kritiikistä huolimatta, niin mä haluaisin kuitenkin sanoa, että minusta on ihan valtavasti, tässä niin kuin standardissa on ihan valtavasti semmoisia isoja tärkeitä asioita, jotka meillä oikeastaan puuttuu meidän luonnonsuojelulainsäädännöstä tällä hetkellä ekologisiin kompensaatioihin liittyen. Ja itse oikeastaan näkisin, että jos joku lähtisi tätä tekemään nimenomaan sillä idealla, että haluaa täyttää sekä tämän standardin että meidän lainsäädännön nämä kriteerit, niin tämä lopputulema on oikeastaan niin kuin se voittaja. Eli niin kuin nämä yhdessä mä näkisin, että nämä tuottaa vielä paremman lopputuleman meidän luonnolle kuin kumpikaan näistä työkaluista erikseen. Ja totuushan myös on, että tämmöisten standardien kautta, niin kuin tässä nyt on aikaisemminkin sanottu, niin me saadaan myös jalkautettua tämmöistä niin kuin hyvää ekologista ajattelua siitä, että miten luontohaittoja on tärkeää välttää joka vaiheessa, ja miten me myöskin seurataan näiden meidän toimenpiteiden lopputulemia, että me pystytään oppimaan niistä ja me pystytään entisestään parantaa näitä meidän mekanismeja. Mutta jätän tähän. Kiitos paljon. Kiitos tosi paljon, Heini. Oli erittäin arvokas kommentti ja vielä tämmöinen niin kuin jatkoehdotus, että tosissaan tämä on tosi vaikea aihe. Itsekin jonkin verran kompensaation parissa työskennelleenä, niin se näyttää päältä päin todella yksinkertaiselta, mutta sitten kun alkaa niin kuin tarkemmin porautumaan kysymyksiin, niin siellä on niin kuin monia haasteita ja tulkintoja, mitkä onkin sitten tosi kinkkisiä, niin tämä on tosi arvokas kommenttipuheenvuoro kyllä meille. Eli kiitos paljon. Mä annan seuraavaksi nyt puheenvuoron tästä suoraan Sarille, joka kertoo meille tähän standardointityöstä ja siihen osallistumisesta. Niin ole hyvä, Sari. Sari on siis Suomen SFS:stä. Joo, kiitos Peter. Joo, mä oon tosiaan Sari Salberg ja tulen SFS Suomen standardeista ja toimin meillä muun muassa biodiversiteettistandardeista vastaavan SFS:n ryhmän, jota tässä on jo vähän esiteltykin, niin tämän ryhmän sihteerinä. Ja tähän webinaarin loppuun kerron lyhyesti standardointityöhön osallistumisesta ja tuleviin standardeihin vaikuttamisesta. Standardointityö on kaikille avointa ja vapaaehtoista. Standardien laatijat on oman alansa asiantuntijoita. Nämä standardit syntyy heidän yhteistyönään. Ja standardointiorganisaatiot puolestaan, puhutaan sitten kansainvälisestä isosta tai meillä Suomessa SFS, niin me luodaan puitteet standardien laadintatyölle. Ja tämä vapaaehtoisuus ja avoimuus tarkoittaa sitä, että standardointityöhön voi tulla mukaan kuka tahansa liittymällä meillä Suomessa niin kansalliseen standardointiryhmään. Ja näiden ryhmien kautta pääsee seuraamaan valmistelua ja vaikuttamaan tulevien standardin kehitykseen. Ja tavoitteena toki meillä on Suomessa niin saada olennaiset alan toimijat mukaan tähän standardien kehittämistyöhön.
Sitten jos katsotaan vähän tätä osallistumista, että keiden toimesta tämä iso työ syntyy, niin ison biodiversiteettistandardeista vastaavan teknisen komitean työhön osallistuu tällä hetkellä 44 maata, ja ne näkyy tässä kartalla tällä tummemmalla punaisella värillä. Ja vastaavasti myös sitten mukana on 24 ja työssä mukana on myös useita kansainvälisiä järjestöjä, muun muassa kansainvälinen luonnonsuojeluliitto IUCN, YK:n kehitysohjelma UNDP sekä nämä aiemmin jo mainitut raportointiviitekehykset GRI ja TNFD. Ja niin kuin voidaan katsoa tästä kartalta, niin osallistuja löytyy kaikista maanosista tällä hetkellä. Ja vielä jos katsotaan tuota Eurooppaa, niin pohjoisen Euroopan maat ja läntisen Euroopan maat on kyllä hyvin tässä työssä edustettuina. Meillä Suomessa SFS on standardoinnin keskusjärjestö. Me edustetaan Suomea eurooppalaisessa standardointijärjestössä SENissä ja maailmanlaajuisessa standardointijärjestössä ISOssa. Ja SFS:n kautta yritykset ja muut organisaatiot pääsevät vaikuttamaan kansainvälisten standardien, puhutaan sitten EN-standardeista, niin ISO-standardeista, niin niiden kehitykseen. Ja jo muutamassakin vaiheessa on viitattu tähän meidän kansalliseen ryhmään, niin tosiaan tämä SFS:n standardointiryhmä biodiversiteetti niin on kansallinen asiantuntijaryhmä luonnon monimuotoisuuden standardoinnin seurantaan. Ja tämä toimii vastinparina tälle kansainväliselle ison biodiversiteettikomitealle. Tämä meidän ryhmä vastaa Suomen kannanotoista standardivalmisteluun lähtien ihan sieltä, että minkälaisia uusia projektiaihioita hyväksytään tänne työohjelmaan ja päätyen sitten siihen, että mitkä standardiehdotukset sitten hyväksytään tässä lopullisessa äänestyksessä. Ja tämä ryhmä on avoin kiinnostuneille osallistumismaksua vastaan, että tervetuloa mukaan, jos kiinnostusta löytyy. Ja samalla myös nostan esiin sen, että nämä kaikki kansainväliset standardit niin käy läpi tämmöisen kansainvälisen lausuntokierroksen ja sen kuluessa meillä Suomessa on mahdollisuus tutustua näihin standardiehdotuksiin meidän verkkopalvelussa tämän lausuntokierroksen ajan, niin täällä Suomessa niin nämä standardiehdotukset on kaikkien nähtävillä ja kommentoitavissa. Ja kaikkineen, niin jos vaan mielenkiinto on herännyt tässä webinaarin aikana, niin tutustukaa näihin uusiin standardeihin ja myöskin näin, että jos osallistuminen standardointityöhön kiinnostaa, niin olkaa yhteyksissä. Kiitokset ja tässä vaiheessa mä sitten annan kappulan takaisin Peterille. Me voidaan tämä loppuaika varmaan käyttää näihin kysymyksiin. Joo, kiitoksia Sari ja kaikki puhujat. Täällä on tullut tosi paljon kysymyksiä ja katsotaan mihin kohtaan ehditään tässä niin kuin lopussa 12 minuutissa, mutta lähdetään perkaamaan tuosta sen kummemmitta puheitta. Niin mä poimisin täältä ensimmäisenä kysymykseen, jos olemme mukana SBTN työssä, niin antaako standardi jotain lisäistä? Ja näinkö tämän Riikan tai Jaanan slaideissa, niin osaatteko te jompikumpi kommentoida tähän kysymykseen? Kysyjä oli siis Sakari Suuriniemi. No, mä voin täältä aloittaa, Riikka voi varmaan täydentää. Jos olette jo mukana ja syvällä siinä SBTN-työssä, niin mä sanoisin niin, että varmaankaan niin kuin tässä tämän asiakirjan puitteissa niin ei teille ihan hirveän paljon lisäistä tule, koska se SBTN-prosessi niin se on samanlainen kuin tämä, mikä tässä asiakirjassa on kuvattu, ja se menee sitten vielä niin kuin syvemmälle. Sanoisin sillä tavalla, että jos ette ole sitä prosessia aloittanut,
niin silloin toi on ehkä semmoinen, tämä asiakirja, tämä standardi antaa semmoisen hyvän yleiskuvan, koska se SPTN lähtee heti siinä alussa sukeltamaan aika syvälle siihen analysointivaiheeseen, että ehkä tässä niin kuin sillä tavalla lähdetään vähän maltillisemmin liikkeelle, ennen kuin ruvetaan puhumaan niistä vaikutuksista ja riippuvuuksista ja muista. Ja toinen asia, minkä ehkä nostaisin, että jos on tarvetta sillä tavalla suomenkieliselle terminologialle ja käsitteille ja semmoiselle, että miten sitä asiaa esimerkiksi organisaation sisällä, niin kuin miten siitä keskustellaan, niin tästä voisi esimerkiksi siihen olla tukea. Mutta mitä muut, miten näette, mikä teidän näkemys on? No Peter tuossa mainitsi minut, niin ehkä ei ole tähän nyt mitään täydennettävää erityisesti. Joo, no hei, Riikka, voit pitääkin sitten mikrofonin auki, kun huomasin, että vastasit jo tuolla chatissa, mutta ehkä me otetaan tämä tähän niin kuin esille nytten kaikille, niin Maari Timonen kysyy standardin suhde vastuullisuusraportointiin luonnonvara-alan PK-yritysten toiminnassa. Voisiko joku avata tätä näkökulmaa, eli miten, miten ja nimenomaan huomioiden hyötynäkökulman PK-yrityksille, niin olisiko sulla, sä vastasit tuohon jotain, niin No kiitos, mielelläni jatkan vastausta myös suullisesti. Kiitos, tämä oli mun mielestä tosi hyvä kysymys, ja tärkeää tuoda myös niin kuin nämä PK-yritykset tähän keskusteluun mukaan, koska useasti, kun puhutaan tästä luontoraportoinnista, niin se keskustelu pyörii hyvin vahvasti tämmöisten suurempien yritysten ympärillä. Toki heillä on ehkä sitten se vaikutus suurempi, resurssit on paremmat tehdä tämmöistä ja että tavallaan se vaikuttavuus nähdään siellä suuremmaksi, mutta nämä on myös tärkeää huomioida PK-puolella ja tähän suunnitellaan tämä standardityö siten, että se myös skaalautuisi niin kuin pienemmille yrityksille, eli kyseessä ei ole nyt vaan tämmöiset suuret. No sitten tuossa vastauksessa yritin nyt sitten vähän poimia, että nythän kysymys koski tämmöistä luonnonvara-alan PK-yritystä, niin mitä semmoisia hyötynäkökulmia voisi olla, niin tietenkin jos tämä toiminnan vaikutusten arviointi, mittaaminen, eli toimitaanko luontoympäristössä, hyödynnetäänkö luonnonvaroja, niin sillähän on tietenkin jonkinnäköistä biodiversiteettivaikutusta, niiden osoittaminen, sitten niin kuin, miten se toiminta on riippuvaista siitä luonnosta, eli sitten niitä riskiä tunnistetaan, toimitusketjut, raaka-aineet, eli jos se on siitä täysin riippuvaista, niin tämmöinen riskinarviointihallinta on tärkeää tehdä, ja sellaiseen tässä nyt niin kuin myös mietitään sitä tukea. No sitten tietenkin, kun puhutaan siitä, niin kun mitataan ja arvioidaan sitä toimintaa, niin toki myös PK-yrityksiä koskettaa mahdollisten rahoittajien vakuuttaminen siitä toiminnan kestävyydestä, ja sitten myös sidosryhmien asiakkaiden silmissä niin se luotettavuuden vahvistaminen. Eli sellaiseenhan tämä palvelee. Sitten kiitos Maaretilla oli siellä jatkokysymys, eli että mikä on tämä standardien sitovuus ja pakottavuus PK-yrityksille nyt ja tulevaisuudessa, niin valitettavasti tähän en nyt osaa vastata, että kuka haluaisi jatkaa pakottavuudesta. Kiitos. Saatko Sari sanoa tähän pakottavuuskysymykseen jotain näin standardoinnin asiantuntijana? Joo, toki näin, niin lähtökohtaisesti kaikkien standardien käyttö on vapaaehtoista. Että toki sitten näin, että standardeista voidaan käytännössä tehdä velvoittavia, jos niihin viitataan lainsäädännössä tai esimerkiksi asiakkailta tulevissa sopimuksissa. Mutta että muutoin ovat vapaaehtoisia. Ja sitten ehkä vielä, kun tässä on tullut esille tämä, että nämä standardit voivat sisältää sekä niin kuin ohjeita, suosituksia että vaatimuksia, niin käytännössä niitä voi olla niin kuin samassakin standardissa ja ne oikeastaan näkyy sieltä tämmöisillä niin kuin tekstimuodoilla, eli silloin kun englanniksi siellä puhutaan niin kuin shall-muodossa, niin se käytännössä tarkoittaa sitä, että ne asiat ovat, ne
asiat on siellä niin kuin vaatimuksia ja sitten muut ovat niin kuin suosituksia. Ja toki näin, että vaikka se standardin käyttö olisi vapaaehtoista, niin kuin aikaisemmin Jaana tuossa viittasikin, niin organisaatio voi näitä standardeja käyttää niin kuin oman toimintansa mittatikkuna ja itse arvioida, miten niin kuin nykytoiminnot vastaa standardin vaatimuksia, mitä löytyy kehitettävää ja varmasti niitä standardeja voidaan hyödyntää myöskin niin kuin sisäisissä auditoinneissa, vaikka siihen standardiin itsessänsä ei sisältyisi niin kuin tämmöistä ulkoisen auditoinnin vaatimusta. Joo, kiitos tästä selvennyksestä. Tosi tärkeää ymmärtää, että mihin tämä standardit, niin kuin, miten ne putoaa tähän toiminnan kenttään. Hei, seuraava kysymys on sitten tähän NetGainiin liittyen. Ymmärtääkseni Christian Meissner kysyy, että onko standardissa määritelty, millä menetelmillä biodiversity baseline todennetaan, ja toisaalta millä menetelmillä todennetaan mahdollisia vaikutuksia. Haluatko Saara aloittaa tästä? Kiitos Peter. Hyvä kysymys ja osin varmasti siihen ehkä tulikin jo vastausta näistä esityksistä sekä minulta että Heiniltä, mutta standardi ei siis yksiselitteisesti nyt määrittele sitä, millä menetelmillä asiaa lähestytään. Siellä standardissa kuitenkin sanotaan, että tästä luonnon perustilasta tulisi kerätä sekä määrällistä että laadullista tietoa. Ja nyt toki tässä korostuu valtavan paljon tämä määrällinen tieto ja sen käsittely, koska laskenta tietenkin siihen pohjautuu, mutta myös haluan nostaa esille sen laadullisen, eli jos alueella on jotain luonnon monimuotoisuuden kannalta ehkä suojeluarvoista tai toisaalta sitä mahdollisesti heikentävää, niin myös nämä asiat, vaikkapa vieraslajit, voi olla sellainen, jota on syytä sitten laadullisesti myös tuoda esille siinä perustilaselvityksessä. Menetelmiä tosiaan on useampiakin Suomessa ilman muuta. Puhutaan paljon hankkeista luonnonarvohehtaareista ja sitä varmasti suosittelemme kaikkia hankkeita hyödyntämään, jotta niillä on sitten myös tarvittaessa mahdollisuus saada tämä luonnonsuojelulain mukainen ekologisen kompensaationkin prosessi. Maailmalla sitten, jos haluaa tutkia muita menetelmiä tai jos hankealue ehkä on Suomen ulkopuolella, niin voi katsoa sitten Britannian Biodiversity Metrics-menetelmää, joka on ihan julkisesti saatavilla ja siitä on myös sitten useampia versioita. Myös tämmöinen koko Euroopan laajuinen biodiversiteettipisteytyksen menetelmä julkaistiin juuri viime viikolla, josta voi saada sitten tukea tähän. Nämä kuitenkin kaikki pohjautuu luontotyyppien sekä pinta-alalliseen että laadulliseen tarkasteluun, mutta ne laskentamenetelmät on toisistaan hieman poikkeavat. Eli sitten tarkkuutta tietenkin siihen, että mihin kaikkialle sitä tietoa voidaan sitten soveltaa, ja tietenkin samalla menetelmällä tulee sitten seurata niitä vaikutuksia, eli siinä perustila ja sitten hankkeen vaikutukset niin täytyy todentaa samalla menetelmällä. Joo, kiitos Saara tosi paljon. Mites Heini, mä ehkä sulle heitän vielä palloa tässä sen verran, kun sit puhutaan myös luonnonsuojelulain, minkä mainitsit tuossa, että jos sen mukaista, että kaikki kompensaatiohan ei ole, tai luonnonsuojelulakihan ei ole velvoittavaa, mutta tämän kompensaation osalta ainakaan nyt, mutta että jos sitä haluaisi tehdä, niin mitä sitten tuleeko tähän todentamiseen ja mittaamiseen sitten sieltä, minkälaisia ulottuvuuksia, kun teit vertailua? No ei mitään ehkä ihan massiivista. Se keskeinen siinä on, että luonnonsuojelulaissa on määritelty siksi mittayksiköksi nimenomaan tämä luonnonarvohehtaari, eli siellä pelataan nimenomaan niillä luonnonarvohehtaarialueilla, jotka sitten perustuu just tähän pinta-alaan ja tilaan. Että jos sitä mittaa käyttää, niin silloin niin pitkälti kun ymmärrän standardin niin kuin tulkintaa, niin silloin pitäisi pystyä täyttämään näiden molempien kriteerit. Ehkä sen nostan vielä tuohon lisäksi, mitä Saara tosi hyvin vastasi jo tuossa, että siellä standardissa myös vaaditaan, niin kuin, että tämän pitää olla tieteellisesti hyväksytty niin kuin mittausmenetelmä, ja se pitää myöskin raportoida hyvin niin kuin avoimesti, että mihin se perustuu. Ja tässäkin kohtaa on ihan niin kuin mun mielestä selkeää
tähän luonnonsuojelulakiin, eli myös sielläkin sanotaan, että esimerkiksi näistä toimenpiteistä saatavat hyödyt, niin ne pitää pohjautua parhaaseen saatavilla olevaan tutkittuun tietoon. Eli ihan omia toimenpiteitä ei suoraan sellaisenaan voi sinne ehdottaa, vaan siinä pitää jonkinlaista hyvää perustelua sitten olla näille. Joo, tosi hyvä täydennys. Kiitos paljon. Mä huomaan, että meillä seminaariaika on käytännössä mennyt. Totean vaan tässä, että täällä on todettu keskustelussa vielä, että eDNA:n hyödyntämiseen tällä on paljon yhteyksiä meripuolen standardeissa ja toisaalta sitten että tällaisessa niin kuin metsäympäristöissä, nyt en ihan muista tarkkaan, niin oli myöskin yhteistyötä tämän 331 kanssa, biodiversiteetin kanssa, ja sitä ollaan myöskin tekemässä, mutta nämä kommentit löytyy tuolta chatista, ja me katsotaan vielä läpi, että jäikö jotain vastaamatta, ja katsotaan, jos pystyttäisiin niihin sitten vastaamaan jälkikäteen. Mutta nyt kiitos erittäin paljon yleisölle osallistumisesta ja kysymyksistä, kiitos puhujille hyvistä alustuksista ja kommentteista ja Sarille ja SFS:lle tästä teknisestä järjestelystä kaikki sen puolesta on sujunut myös tosi hyvin. Että tässä on niin puheenjohtajalla helppo rooli olla vaan sitten puheenjohtajana, ei tarvitse muusta huolehtia, niin kiitos tosi paljon kaikille.